Niin, eli täällä on myös tämmönen, että tuolla ylhäällä on Tactic ja sitten on Rolles. Ne on semmosia paikkaa, missä niin on kaikkea tämmösiä juttuja. Täällä on kyllä aika monesti Ibrahimovic. Sitten on tämmösiä. Mutta niin, kyllä me mennään peliin jatkaa. Eli me vedetään ehkä, katsotaan jotain haastettakin meille näissä peleissä. Se on siinä kyllä yksi, mut niin. Haluatteko te, että mä pelaan GTAta? Koska jos mä pelaan sitä, niin siinä on se, että mun pitäisi hankkia varmaan. Ja sitten pelaanko mä Call of Dutyä. Ne on pari semmoista peliä, mitkä mulla on nyt kyseisyllä. Mutta niin GTA varmaan tulee. Sitä Call of Dutysta en vielä tiedä, mutta kyllä niitäkin varmaan lähtee tulee. GTA se voi kestää hetki, koska mun pitää tehdä pari semmoista niin juttua. Ei vaan vedet ihan tahalle sieltä kaukaa. Nyt haetaan vähän haastettakin meille. Niille tuli Guardo ja Oscar lähti. Jos ette nähneet. Nää ei oo sitten mun juttuja niin mitenkään tää peli ehkä. No ei, kyllä mulla on 7-0 maalia ja niin vähän aikaa vasta. No on siitä jo aika kauan mennyt tästä jatkajalta. Semmonen ihan ok. Se on semmonen normaali tämmöiselle pelaajalle.